kauneushoitola Bellats on erikoistunut kynsimuotoiluun ja mesoterapiaan. Tarjoamme monipuolisia kosmetologihoitoja sekä naisille että miehille. Palvelemme Suomen lisäksi venäjän ja englannin kielellä. Hoitolassamme työskentelevät asiantuntevat kosmetologit, kynsimuotoilijat ja ripsipidennyksen ammattilaiset, joilla on paljon kokemusta kauneusalalta. Meiltä tehokkaat kasvo- ja vartalohoidot sekä meikit, manikyyrit ja kestopigmentoinnit. Muista myös lahjakorttimahdollisuus liikkeeseemme. Tarjolla on lisäksi mielenkiintoista ja hyödyllistä koulutusta, sillä koulutamme ripsipidennyksen ammattilaisia. Lue lisää www-sivuiltamme. Kauneushoitola Bellats sijaitsee aivan Helsingin keskustan tuntumassa Töölön Mekeliinin kadulla. Tervetuloa rentoutumaan ja hemmottelemaan itseäsi laadukkaisiin hoitoihin. Katso nettisivut bellats.fi.